Kympistä kartsaan. Ei oo muuten moni tehnyt. Hyvä Anni! Oikein hyvää päivää rakkaat ihmiset, se on Ara täällä taas ja tänään on vähän surullinen päivä, koska tänään menee maauimalla kiinni, mutta käydään sen kunniaksi painaa vielä kesän viimeiset kartsat, tai nyt on kyllä syksy, ihan sikakylmä, 12 lämmintä, mutta se on pakko tehdä. Täällä on koko tiimi mestoilla, hovikuski, hovikuvaaja ja jou. Menos Eero. Hyvä meininki, siellä on joku show niinku luvas tänään. Mä en itekään tiedä tarkemmin, mutta lähdetään kattoo. Eli laita kanava tilaukseen tässä kohtaa. 100 000 vuoden loppuun mennessä täyteen, te tiedätte mikä on homman nimi. Se on pakko tehdä, eli nyt tilaa kanava tykkää videosta. Let's go, maa uimala, show time. Eerokin tulee painaa vähän kartsaa. Mä painan tänään 1080 kartsaa. Aha. Ei kat. Pakko sanoa, että kyllä on tullut yllättävää, niin jopa vähän oltua tuolla maa uimalassa tänä kesänä. Vähän harmittaa. Tai ensi kesänä sitten taas enemmän. Liikaa paljon kiireitä alla. Se on pakko myöntää, kesä ohi. Niin, no, ei halus myöntää, mutta katsoa mitä lehtiä tuossa maassa. Niin. Pitäisikö meidän lähteä vähän ulkomaille taas vaikka Eeronkaan? Todellakin. Tällainen Teneriffa uusiksi tai joku muu. Kommentoi, jos haluatte nähdä, että lähettäis äijenkaan vähän ulkomaille hyppiin tai muuta. Niin kommentoi, jos haluat nähdä tää. Ja tykkää videosta. Ja käy katsoa meidän Teneriffan video tosta näin. Sillä tiedätte, mitä nää naurat siitä. Haikee fiilis, alkaa kyllä tulee tota tippa linssiin melkein heti alkuun. Moro. Päivää, päivää. Meitä on enemmän hyppijöitä kuin yleisö. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä tehdään sitä, mitä maailmalla täytyy tehdä, eli dopaillaan, eli ollaan kuumassa suihkussa. Tää on oikeesti, tää on paras asia ikinä. Alkaa dopamiinit virtaamaan niin sanotusti. Shoutout dopa. Kommentoikaa, mitä te haluatte talvella nähdä. Kartso ei varmaan niin paljon pysty vetää. Uimahalleissa ei oikein saa kuvailla, siellä on niheet säännöt. Aina ei kerkeä ulkomaillekaan lähteä, niin mitä te haluatte nähdä? Kommentoikaa. Kiinnostaa tiedä, koska kyllä mä oon valmis tekemään ihan mitä vaan, mitä jengi haluaa. Eli kommentoi. Täällä on entinen Mini Nino, mitä äijä. Ja Mini Aara, mitä äijä. Ja mikä meininki teillä on? Hyvä, ihan hyvä. Minkä takia sä et ole enää Mini Nino? En mä tiedä. Tämä on sit lopputili? Joo. Okei. Okay. Mut Mini Aara on kyllä täällä aina. Sä et ole lähes mihinkään. Kyllä te nähnyt TikTokissa, kun mä ja Mini Aara painetaan vähän kartsoja kympistä. Se on joka kesän perinne. Kaikki hyvin. Hyvä. Täällä on näytös, että sä hullu iso yleisö. Täällä on jengi ihan sairaasti, että sä... Tänään on tullut painaan kartsoi 10 metriä, pieni show. Mä itse tiedän vielä mitä mä hyppään, mutta kyllä mä varmaan laitan aika parhaat hypyt peliin kuin vikapäivä. Tuolla mättää kattoa loppuun asti. Ihmiset, jos te haluatte Ara fitkespinnereitä, mä teen teille kommentoja. Jos tulee tarpeeksi monta kommenttia, niin tulee myyntiä ennen joulua. Voi tehdä temppuja. Oi. Mitä? Lähdetään painaa. Vähän vielä väsynyt, niin lähdetään aloittaa. Mika kartsalla oli kädet taskussa. Ilman käsiä, niin lähtee päivä hyvin käynti. LFG. Otetaan pieni mainoskatku tähän väliin ennen kuin lähdetään hyppimään. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä NordVPN:n kanssa. Mä oon itekin käytänyt NordVPN:ää monta kertaa, koska sä voit laittaa sun virtuaalisen sijainnin mihin tahansa päin maailmaa ja sä voit siten katsoa kaikkia sarjoja Netflixistä ja muualta, mitä Suomesta ei löydy. Ja vois kuvitella, että tää on se paras juttu NordVPN:ssä, mutta tää ei ole vielä edes se pääpointti. Koska NordVPN suojaa teidän verkkokäytön niin, että kukaan ei tallenna teidän tietoja, kukaan ei voi jäljittää teidän verkkokäyttäytymistä ja kumminkin netissä käytetään nykyään kaikkia pankkitietoja ja kaikkia henkilökohtaisia asioita salasanoja. Monen suomalaisen YouTubettajan kanavakin on hakkeroitu, jos se olisi mun pahin paine, joten tää on yksi syy, miksi mä käytän NordVPN, että mun kanavaa ei voi hakkeroida. Ja mulla on teille ihan mahtava tarjous. Osoitteesta nordvpn.com kautta Arttu Laitinen saatte 4 kuukautta ilmaiseksi 2 vuoden sopimuksella tai käyttämällä koodia Arttu Laitinen. Se on ihan täysin riskitöntä, 30 päivän rahat takaisin takuulla, joten suosittelen kaikille. Linkki löytyy tästä kuvauksesta, mutta nyt lähdetään sendaan. Let's go! Tuntuu muuten korkeuttaa kymppi tälleen pitkältä aikaa. Äijät täällä lämmittelee ihan tosissaan. Muistakaa ihmiset lämmitellä. Vastuullinen poju. Mä treenasin yksi päivä, uskalla tai älkää, mulla on paikat ihan jumis. Mä oon treenannut taas 4 vuoteen. Tuli pitkässä aikaa treenattua, niin mä oon ihan jumis. Tietenkään videolle sitä ei tullut. Mut kyllä mä silti tein se. Herät kympistä kartsan. Hyvä Anni. Kuin moni nainen on tehnyt? Ei oo muuten moni tehnyt. Hyvä Anni! Hyvä Anni! Hyvä Anni! Ylös, alas, sieltä taas. Ylös, alas, ylös, alas, sieltä taas. Ylös, alas, ylös, alas, sieltä taas.
suuntaan. Jengi menee tyhmäks täällä! Ai ai ai, täällä on hyvä meininki, täällä on äijien kanssa suikussa. Oli kyllä hullut sessarit, jengi alkoi vetää ihan kunnolla ja oli kyllä hauskaa. Kiitos järjestäjille, ihan hyvää settiä lähti tälle kauden päätteeksi, eiks niin? Joo. Oliks äijät kiva kesä? Muistakaa tilata kanava. Tykkäys video. Montako pitää saada tilaajia täyteen vuoden loppuun mennessä? 100. Siin kuulitte, eli tilatkaa kanava. Saudat nää äijät, järjestetään sessarin. Onko tulossa jotain hienoa tässä jossain vaiheessa? On, erittäin voi mainita? Iso. Mitä uskaltaa paljastaa? Ei voi paljastaa vielä, mä ymmärrän. Sit kun tulee. Kaikki te kuulette. Niin, te tuutte kuulee. Te ette voi missaa siis. Iso juttu tulos, niin okei, tätä ei laita enää, tää on vähän. Joo, leikataan toi pois, mut joo. Suomen ensimmäinen kympistä kartsaa tehnyt tyttö. Mä en oo varma. Voi olla. Annetaan pienet sille. Taso on noussut. Eikö se aika kova siisti, taso? Siistii nähdä, että Suomessakin painetaan kunnon kartsaa nykyään. Oli mukava käydä vielä viimeisen kerran. Tiedättekö mitä? Se on kohta laskukausi. Menos pois kaa mäke. Mä haluaisin jäädä tänne vaan kattoon tätä hyppytornia fiilistelemään, mut jengi pakottaa mut jo pukemaan. Lähetään vittuun. Jengi ei tajua, että on mulle herkkä hetki. Mä tuun seuraavan kerran toukokuussa vasta tänne, niin tiedät sä, tässä on pitkä talvi tulossa, niin alkaa vähän itkeä katsoa tätä, mut ei voi mitään, pakko saa lähteä, kun äijät on niin kiireisiä nykyään. Tää on tää nykymaailma, jengi on aina kiire joka paikkaa. Ihmiset, muistakaa vielä pysähtyy, asettu aloilleen ja nautti hetkestä. Muistakaa se, mäkään ikinä muista tota, mut muistakaa te. Turpa kiinni. Oi. Tää hölli. Ai. Safkataan hyvin. Tää on tehdä skidi leffa. I'm done trying to make y'all comfortable. Ai on nykyään leffa tähti suoraan. Mitä? Tuli yö uinille, pikku rangaistus siitä, että maailmalla meni kiinni. Ei saa päästä itsensä liian helpolla, niin alkaa aika kylmää ja pimeetä, mut lähdetään hyppää. Se on pakko tää. Nyt ihmiset tilatkaa kanava. 100 000 vuoden loppuun mielestä te tiedätte ja tykkää videosta. No niin, sinne vaan. Let's go. Oi, norjalainen. Aika paha. Ei. Joo. Se on pakko tää. Oli oikeesti aika fresh. Yllättävän mukavaa vettä. Ai olis paha, pitäis käydä hyppää tuolta sillalta. Kyllä tuolta muuten vois käydä hyppää. Silleen, että siinä on semmonen pieni jääkerros. Mä voisin tehdä sen. Okay, laittakaa 10 000 tykkäystä tähän, niin Erkaa hyppää tuolta sillalta jään läpi. Vai se on luvattu nyt. Joo, todellakin. Eli 10 kooli ite. Nyt täyteen. Ihmiset rakkaat, tää video alkaa olemaan lopuillaan. Kiitos kun katsoit tänne asti. Te tiedätte mitä tää homma menee. Kommentoi Ara Terno, jos oot kattonut loppuun asti. Ja addaa samalla Snapchatissa Ara Terno. Tilatkaa kanava vuoden loppuun. 100 000 tilaa täyteen. Tää on kyllä vaikea tavoite, mutta se on vielä mahdollista, kaikki on mahdollista, niin tilatkaa kanava, tykätkää videosta ja kerro vaikka kavereille, että tilaa kanava, niin saadaan toi tavoite mahdollisesti täyteen. Seuraava video voisi mahdollisesti olla reagoidaan katsojien videoihin part 2, eli jos sä haluat päästä tuohon videolle mukaan, niin seuraa Instagramissa Arttu Laitinen. Mä laitan sinne storyin varmaan lähiaikoina, että milloin mulle voi laittaa niitä videoita ja missä, niin pääset sitten mahdollisesti mun seuraavaan videoon. Nyt tulee talvi, ei voi tehdä kartsoa, ei voi tehdä uimahyppyä, mutta mä haluan kyllä pysyä aktiivisena, niin kommentoi mitä sä haluat nähdä, niin ehkä mahdollisesti sun idea tulee toteutetuksi. Nähdään seuraavan videon parissa, rakkaat ihmiset. Se on moro.